Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on tää jännittävin katsastus edessä, mitä meidän autoilla on tänä vuonna, eli tän meidän Mysteeriladan katsastus. Mehän ollaan katsastettu tosi monia autoja tänä vuonna. Meillä on 8 autoa. Ja niistä melkein kaikista löytyy sieltä videokanavalta, kun niitä on katsasteltu. Ja mitenköhän ne katsastukset nyt meni? Oliko joku auto oli? Joo, toi meidän yksi jenkkiauto, mistä ei ole tehty video, niin se meni suorilta läpi. Kaikki muut on tietysti mennyt sitten jälkinäytön kautta. Ja nyt olisi sitten vuorossa tää Lada. Ladassa loppuu leima vasta marraskuussa. Mutta mehän ei tykätä katsastaa autoja talvella, niin kuin on lukemattomia kertoja todettu. Vaan siirretään aina leimaamisaikaa kesälle. Ja nyt on loppukesä, niin ihan hyvä. Hyvä nyt sitten tää ottaa. Mä kävin äsken ottamassa pakokaasutestit Sarangolla. Se kävi laihalla, mutta sitä saatiin sitten, Lasse sai sen säädettyä sitten vähän rikkaammalle, niin nyt on parempi. Ja kyllähän tietysti näin vanhassa, kun tää on 87, niin ei sillä ole väliä, jos käy liian laihalla, että kunhan ei vaan käy liian rikkaalla, niin se riittää. Ja saatiin se siis pakokaasulappu siitä, ja mä voin laittaa kuvan siitä tähän nyt. Noin, ja lähdetään nyt kattoo. Mähän en oo tätä koskaan katsastanut itse. Niin ei oikein oo mitään hajua, että mitä voisi löytyä. Meillähän tyypillisesti on ollut hyvin huonoa onnea näiden ladojen katsastamisen kanssa. Aina on tullut aivan jäätäviä listoja. Itse asiassa jokaisen ladan kohdalla mitä on ollut. Ihan jokaisen. Lyhin oli ehkä Kalinassa, mutta takavetoladat niin on ollut todella huonoa tuuria. Tai ne sinut tuuria on, mutta on löytynyt aina ihan hemmetisti liikaa kaiken näköistä. Mutta tää toimii tosi kauniisti tuolla tien päällä. Ei siinä niinku mitään ei ole. Mulla ei ole nyt niinku, rehellisesti sanottuna, mulla ei ole nyt mitään tiedossa, mikä tässä nyt voisi olla sitten vialla. Mutta kohtahan se sitten nähdään, kun ruvetaan katsastamaan. Täällä on joku matkailuautoksi rekisteröiminen menossa, niin tässä joutuu ottaa aika kauan. Mutta katsotaan kohta lisää. Toisesta iskarista, kun toinen oli 64. 23 on aika vähän, että taisi nyt hylky tulla sitten. En oo huomannut millään tavalla tuolla tien päällä, että toinen iskari olisi, takaiskari olisi huono, varsinkin se on takana. Mut nyt mä en muista yhtään, että minkälainen rakenne tuolla takana nyt on noissa iskareissa. Onko se nyt helppo vai vaikea vaihtaa? Kierrejouset siellä ainakin on takana. Tuskin siellä nyt MacPersoni tyyppisesti on ne takaiskarit. Ei pitäisi varmaan olla paha homma vaihtaa takaiskareja, en usko. Mä en muista minkälainen rakenne siellä on. Mutta kyllä siitä nyt sitten hylky tuuli. 23 on aika vähän. Jarrut oli hyvät. Nyt sitten se tämän jälkeen, niin nivelissä mä en usko, että mitään ihan hirveän pahaa voi nivelissä olla, kun se kulkee niin kauniisti tuolla tien päällä. Mutta hitsaamistahan näissä on aina, että lähdetään katsoa mitä hitsaamista sieltä löytyy. Toinen takaiskari oli aika huono, eikö ollut? Ainakin lukaan mukaan joo. 23 näytti tota. Se on kyllä aika pieni luke. Mähän en ole tätäkään ladaa koskaan itse katsastanut, niin mulla ei niinku mitään hajua, että mitä täällä niinku on. Ainoa niinku tollaset on noi iskarit, okei. Joo, siinä on toi poltti tosta, menee tosta läpi ja tuolla on sitten yläpää, okei. Valo on vähän jotenkin kosteen näköinen tuonne. Vähän kosteen on vaihelaatikko.
Noi voisi olla kyllä vähän paremmat, noin alatukivarret. On kyllä vähän sen näköiset, että... Mites ne pahamaineiset takajousikupit? Niistähän sä oot mulle joskus edellisessä salalassa. Manasit niitä. On nää paremmat kuin ne olisi. Nehän oli silloin ihan läpiruostu. Tuommoinen paikkapelti tuossa helmassa. Se on ihan kantattukin, niin ehkä voisi käyttää tuota olemassa olevaa ja hitsata sen vaan paremmin kiinni. On tullut ihan tuolta pitkältä asti. Tää on täällä apukuskin helmassa. Sitten on nää nostokohdat molemmilta puolilta. Pitää ottaa lisää tavaraa. Noin nyt on vielä ok nää pahamaineiset jousikupit. A few moments later. No niin, ja nyt on sitten lopputulos hylätty. Niin! Joo, eli helmakotelo, se oli se pitkittäinen, mikä näkyi videolla, semmoinen pitkä, siellä on, se on paikkaus, se on joku paikkauspelti, se on huonosti hitsattu, niin se on lähtenyt sieltä toista reunasta irti, eli se pitää vaan, se oli kuitenkin hyvin paksua peltiä, että se oli niin kuin järkevästi paikattu sillä tavalla, se oli oikein paksulla pellillä, niin sitä voi käyttää sitä peltiä, mikä siinä on, se pitää vaan hitsata kiinni, se oli aika tökerösti hitsailtu semmoisella pienillä täpillä 5 sentin välein. Hitsataan se paremmin kiinni. Sitten takapäässä ne tunkkien nostokohdat, niin niihin pitää tehdä sellaiset pystypellit, että ne eivät pääse niin kuin silleen taipumaan. Pystypelti niihin, niin niistä pystyy sitten nostaakin autoa. No levipellithän meillä on takana, että sehän oli kyllä sinänsä tiedossa jo, että niitä ei. Onneksi mulla on takavetoladan vanteita on, niin vaihdetaan vaan. Ja tosiaan toi takaiskari, että se on nyt ainut, mikä tarvii oikeasti niinku ostaa tähän. Eli pitää ruveta katsoa Manse Motorsilta, että löytyykö takaiskaria. Toinen oli, sai tosiaan tosi huonon arvon ton 20. Muuten oli niinku hyvät iskarit, mutta toi toinen taka, mutta en mä oon huomannut mitenkään sitä ajossa. Ja jarrut oli todellakin hyvät. Joo, ei kai siinä. Vähän hitsaamista vaihtaa takavanteet ja vaihtaa se takaiskari noista nyt hankalin on. Eihän se nyt ole kuin kahdella ruuvilla kiinni. Että. Mutta meillä on se Mosse-projekti menossa, niin Mosse-projektia jatketaan nyt ensin ja sitten vasta ruvetaan tätä. Ja 19.9. mennessä jälkinäyttöön. Hyvä, kiitos kun katsoit.